Ollaan nyt Katinkan kanjonilla tässä Kauhajoella 8.11.2017. Kävellään pikkulenkki tänään tässä ja huomenna vähän paremmin. Rupeaa kohta hämärtymään sen verran. Ettei viitti pimeässä lähteä kävellä, ettei näe mitään. Tää on kyllä mahtava paikka. Täällä on uusi laavukin. Ettei vaan oo puita siinä laavussa. Ja huomenna mennään sitten tonne Lauhavuoren kansallispuistoon. Tää on kyllä mahtavan näköinen, kun tämmönen pieni joki virtaa tässä näin.